Vuosi 2015 on ollut ihan jäätävä siis leffavuosi. Jos ajatellaan siltä kantilta, että tänä vuonna on tullut ulos tosi moni leffa, joka on siis jatko-osa jollekin isoille klassikoille. Mad Max, Jurassic World, Terminaattori, James Bond, vaikka se ehkä ihan samaan kastiin mene kuin nuo edelliset, mutta kuitenkin klassikoille lisää osia. Mutta 2015 vuoden lopussa tulee kuitenkin se eniten odotetuin, se suurin pläjäys, se leffa, mikä tulee jäämään taas leffahistorian kirjoihin ja suuresti. Star Wars: The Force Awakens. Mikä on sun siis lempparihahmo Star Warsista ikinä, jos otetaan nämä, mitä nyt on nähty tähän mennessä? Kyllä mun täytyy olla ehkä vähän silleen tylsä ja vastata, että Han Solo, koska onhan se nyt aika eeppinen kaveri. Siinä on joku sellainen pilke silmäkulmassa juttu ja se on vähän sellainen yksinäinen susihahmo, mutta semmoinen hauskalla tavalla. Niin. No mulla on ehdottomasti Yoda. Yoda voi olla laajemmaskin mielessä niin kuin ihan idoli, koska totta kai Yoda on siinä se niin kuin voimahahmo ja se opettaa niitä hyviä oppeja. Ne sen niin kuin yksittäiset tavallaan lauseet, mitä se noissa leffoissa sanoo, niin on sellaisinaan jo mun mielestä sellaisia, mitä niin kuin ihan oikeassa elämässäkin voisi jotenkin hyödyntää jokainen. Se on mun mielestä myös siistiä, että se on tämmöinen niin kuin pieni vihreä mies ja silti se on niin kuin se niin kuin voimakkain hahmo tietyllä tapaa. Totta kai siinä on myös se ihan klassinen puhetapa, mikä on tietenkin nerokasta. Se on musta hienoa aina, jos jollain hahmolla on sellainen selkeä tunnistettava erityispiirre, oli se sitten puhetapa tai se, miltä se näyttää. Jos ajatellaan niitä ekoja Star Warsia ja sitä niinku käsityötä, mikä on tehty niinku kaikkien puvustuksien ja lavasteiden suhteen niinku käsin väsätty. Ja se on just hienoa niissä, ja se on tosi taidokas työtä. Sitten niissä uudemmissa niin mentiin taas just enemmän se special effects kulmalla. Ja mä luulen, että sen takia tää tuleva tulee olemaan näiden loistava yhdistelmä. Ihan oikeasti tehdään himmeä käsityöduuni, mutta silti käytetään myös se tavallaan nykyajan tekniikka hyväksi. Eli yhdistetään nämä tässä. Ja mä luulen, että tää voi olla sen takia ehkä se Star Wars niinku, maailma, mikä me ollaan aina haluttu nähdä. Best of both worlds. Kyllä. The Force. It's calling to you. Traileri antaa odottaa niin kuin ainakin visuaalisesti hienoa elokuvaa, eikä missään nimessä sellaista niin kuin käppäkamaa. Käppäkamaa. Trailerihan ei paljasta juonesta juurikaan mitään luonnollisesti, koska olisi ehkä maailman typerintä paljastaa. Tärkeintähän ton leffan onnistumisella on vaan luoda himmeä hype, jonka se on jo onnistunut tekemään siitä saakka, kun se ilmoitettiin, että tällainen tulee. Niin, koska se on automaattista, koska niin, se on totta kai. Ei se niinku vittu vaadi edes mitään. Vaikka jos mitään... Niin, se olisikin ollut mielenkiintoista, että jos se ei olisi ollut koko traileri. Sehän olisi ollut ihan mahdollista, että tehdään... Okei, sanotaan vaan, että uusi Star Wars tulos, ei anneta edes traileria kansalle. Aivan varmasti kaikki, ne menis ne liput silti niin kuin ennakkomyynnissä heti. Olisiko se jopa niinku ollut järkevämpi teko? Se olisi aika radikaali. Niin, se olisi radikaali. Että ei annettaisi mitään. Ei annettaisi mitään, että annettaisiin jengi vaan spekuloida aivan vitusti. Nimenomaan tämän kohdalla olisi voinut kokeilla tällaista. Siis mä en voi kuvitella sitä paineiden määrää, mitä ne joutuu niinku kokea tota leffaa tehessään. Koska sulla on takana... Star Wars on kyllä niinku top 3 isoimmat tällaiset elokuvasarjat koko maailmassa ikinä. Ja odotukset on varmaan, mä luulen, että nyt ne on erityisen kovat, koska vaikka ne on ollut menestyksiä kanssa ne uudemmat Star Warsit, ne onhan ne klassikot on just nimenomaan ne vanhat. Ja nyt kun me saadaan sit vähän niinku sitä vanhaa maailmaa kanssa siihen, koska siellä on niitä vanhoja hahmoja. Ja muutenkin, koska on nimenomaan tiedossa se, että nyt pystyttäisiin tekemään vaikka kuinka hyvää. Se on niinku jäätävä paine tekijöille, sitten tietenkin myös jäätävän suuri mahdollisuus uusille näyttelijöille. Siis mä voin vaan kuvitella sitä niinku castingia niille tyypeille ja niille, ketkä on hakenut sitä, on silleen, että vittu mä haluan olla Star Warsissa. Kukaan nyt ei perkele haluaisi olla. Niin kyllä se on vähän, että jos sä oot Star Warsissa ollut, niin homma hoituu sen jälkeen ihan niinku simppelisti. Follow me. Yksi juttu, mikä tietenkin on selvää trailerin perusteella, mitä meillä on vähän esitelty näistä tulevista uusista päähenkilöistä. Se mielestä, mikä on ainakin siistiä, että tämä ei ole vaan mikään semmoinen niin taas valkoisten näyttelijöiden esimarssi, vaan yksi esimerkiksi päähenkilö on siis musta John Boyega.
toivottavasti meni oikein, joka näyttelee siis Finniä, ja hänet muun muassa nähdään näissä trailereissa. Niin kuin se on musta tosi hienoa. Se on oikeastaan merkittävä teko, että kuinka monimuotoisen vaikka kärkipäähenkilö 3K:ssa valitset. Niin, ja koska kyseessä on niin iso leffa. Sitten, kun ilmeisesti näitä päähenkilöitä on siis 3, ja yksi näistä on siis nuori nainen. Nuori on myös näyttelijä, nimittäin ihan vaan vähän yli parikymppinen tällainen Daisy Ridley. Oliko britti? Britti muikkeli. Joo, nuori nainen, ja jotenkin ehkä antaisi sellaisen kuvan trailerit ja jotkut ennakkopuheet, että kyseessä olisi oikeasti sellainen hyvä naishahmo, että ihan vahva, hyvin kirjoitettu nainen. Ray nimeltään. Joo. Jos me otetaan päähenkilöksi odotettuun leffasarjaan vahva naishahmo, niin se on merkittävä teko niin kuin elokuvaskenessä, jossa ollaan nimenomaan sen lisäksi, että kritisoitu, niin kuin, että miten otetaan mustia näyttelijöitä tai värillisiä näyttelijöitä, niin myös ollaan kritisoitu sitä, että kuinka paljon on vahvoja naishahmoja. Okei, me emme vielä tiedä, mutta let's see, toivotaan. Ainakin niin voidaan toivoa hyvää. Me nähdään tässä alkuperäiset näyttelijät vanhemmassa iässä. Eli ihan oikeasti vanhenneina, mikä siis on erittäin hienoa. Meillä on tietenkin meikäläisen suosikki Han Solo, eli vanha kunnon Harrison Ford. Harrison Ford! Harrison! Ja sitten tietenkin prinsessa Leiana, alkuperäinen näyttelijä Carrie Fisher. Ja erityisesti, jälleen taas mennään tähän mistä on Hollywoodia kritisoitu siitä, että ei näytetä perkulle kunnon rooleissa vanhempia oikeasti iäkkäitä naisia. Nyt prinsessa Leia on siellä aidosti vanhenneena eikä silleen vitu siloteltuna. Tai että siinä olisi ollut sit joku niinku tuoreempi muija. Sitten tässä voisi miettiä, että olisiko siinä sitten tällaista vanhempaa naista, jos sitä ei olisi jo olemassa siinä sarjassa, siihen tuotaisiin uusi tärkeä, tai en mä tiedä kuinka tärkeä prinsessa Leia on nyt tässä, mutta kuitenkin, että tuotaisiin tällainen hahmo. Olisiko se sitten jotenkin eri, jos tavallaan kaikki ei jo tunte sitä näyttelijää? Niinpä, että onko tämä nyt silleen, että no tässä se on sallittu ottaa tämä vanha naisnäyttelijä, että muualla se ei nyt ole niin myyvää, mutta tässä se on jotenkin. On myös kiva, että Harrison Fordia ei ole liikaa jotenkin ainakaan trailerin perusteella silleen komisteltu, että se on myös ihan niin kuin vanha äijän näköinen. Sapi olla. Kaupallisesti ajateltunahan tää on niinku vaan nerokasta tehdä tällainen leffasarja. Et massia tulee ja vitusti, ihan varmasti. Ja sit tulee myös fanituotteita. Eli tää on myös faneille sellainen jälleen kerran niinku uusi hyvä aalto niinku, tai syy, että miksi ylipäätään aletaan taas tekee Star Wars niinku krääsää. Ja fanithan dikkaa sellaisista. Esimerkiksi tosiaan mulla oli tästä tää mun Yoda ja vitun pieni miekka, valomiekka. Niin krääsää aina krääsää, mutta Krääsäkin on ihan. Mut krääsä on ihanaa ja sen takia mä tykkään tästä mun laukusta, koska tää on käyttöesine. Niin, tai sitten ihan perus valomiekka on tietysti loistava. No se ei oo ehkä kans hirveän käytännöllinen, mutta vitun siisti. Mut jos on vaikka kaukosäädin valomiekka. Ai niinku et sä katsot telkkari silleen. Mun kaverilla on taikasauva kaukosäädin, missä erilaisilla kuvioilla vaihdetaan kanavaa. Ja Oikeesti? kyllä. Harry Potter tuote, No, valomiekka. No sittenhän se on ihan vitun siisti se valomiekka. Oi. No mut siistiä on se, että tulee tätä Star Wars-tavaraa, mitä voidaan sitten käydä vähän ostelemassa. Tohvelia, laukkuu, kaikkea kivat suut. Mut kyllä nyt tietenkin eniten odotetaan itse. Joo. Eikä kauaa tarvitse. Ei ole varmaan ainoita, jotka mennään. Mitä tyhmä lause? May the force be with you.